Moikka! Mä oon Kankaanpään Sanna ja toimin Intossa ruoka-alan kehittämispäällikkönä. Mun tehtävä on innostaa yrityksiä kehittämään omaa liiketoimintaa. Sitten mä aika paljon työskentelen tutkimus- ja kehitysorganisaatioiden kanssa ja heille välitän viestiä sieltä yrityskentästä ja sitten tietysti toistepäin, että mitä uusia juttuja sieltä tutkimuksesta ja kehittämisestä on tulossa, mistä yritykset voisivat sitten hyötyä omassa toiminnassaan. Lisäksi mä vastaan Seinäjoen kaupungin yrityshakemistosta ja sitähän yritykset voi käyttää sitten uusien kumppaneiden etsimisessä ja sitten uusien asiakkaiden etsimisessä. Tai missä mä oon hyvä? No, kuuntelemaan ihmisiä. Siinä mä oon ainakin tosi hyvä. Mä innostaa tosi paljon tehdä töitä yritysten kanssa ja ne kohtaamiset yritysten kanssa. Ja sitten tuotekehitysasiat on lähellä mun sydäntä.